Tämän jakson ajatus olisi, että tässä oikeasti tehtäisikin jotain, eikä vaan höpistäisi turhan päiväsi. Eletään joulukuuta, 18. päivä. Autoa ei voinut purkaa eikä mitään, koska käytiin kuvaamassa sellaista promomainosvideota simulaattoriosille. Joten tähän asti tämä on pitänyt pitää täysin kasassa. Kun nyt vihdoin päästään kirjaimellisesti käsiksi tähän autoon. Niin, nyt on käyty käsiksi. Mitä talvella tapahtuu, niin lista on erittäin pitkä. Ihan kaikkea en kerro vielä. Isoin muutos on se, että meillä tulee syyläri-konttiin. Koska ne on edelleen ollut edessä ja nyt se rupeaa jo vaikuttaa negatiivisesti suoritukseen, niin se siirretään taakse. Nyt on päästy käsiksi Silviaan. Suurin osa, liki kaikki korjausot on nyt otettu pois, etupääspaari pois. Takalasi on otettu jo irti. Tästä pitäisi purkaa niinkö tää kaikki pois. Katsotaan ensin linja tai niinkö reitti, että mistä vedetään nämä vesiputket, jotka on nyt tässä, tulee tänne eteen kivasti, niin ne pitäisi saada tonne taakse. Sitten kun tässä on sellainen pikku ongelma, että toi on erittäin kuuma paikka, jos mä lähden vetää kuskin puolta. Eikä siinä ole mitään järkeä, siellä olisi tilaa. Täällä, koska kyseessä on julmetun mahtava V8 moottori, niin pakosarjathan on molemmin puolin. Eli tässä on se, että mä joudun nyt kyllä kopioimaan ja katsomaan netistä, että miten muut on tehnyt ja mikä on toimiva ja fiksuin ratkaisu. Koska jos tää olisi kutoskone, niin se olisi erittäin loogista vetää kylmät puolet linjat. Mutta mulla on pari visioa tässä. Ja todennäköisesti ei tästä edes kannata tehdä sen vaikeampaa, koska ei tää se ole. Eli tuolta kaksi putkea tulee tohon. Menisi ihan tätä iskaritornia pitkin. Tulee tuolta ja pitää päästä tänne. Ja se, että mihin se täältä jatkuu. Meneekö se auton alla vai sisällä? Ei sillä oikeastaan merkitystä, kotelointi tulee joka tapauksessa. No niin, tähän väliin mä haluaisin esitellä teille mun tavan purkaa ja kasata näitä autoja. Ja siitä iso kiitos Sarlinin Kallelle, jolta me saatiin 3 kappaletta tällaisia hyllyjä. Ja mä voisin ottaa kameran, niin mä pääsen vähän esittelemään teille, mikä tässä on mulla ollut visiona. Tai mikä tässä on niinkö hyvää. Eli tällaiset hyllyt, jossa on hyllyköt, hyllypaikat joka suunnassa. Ja tässä on pyörätallo. Täällä on renkaat. Ja nää kestää yllättävän paljon painoa, vaikka nää ei tarkoita. No vähän räsähti, mut kyllä se yhden Nikon ottaa sinne. Niin se mikä näissä on hyvää, on se, että kun tässä on pyörät ja paljon säilytystilaa. Ja se kestää kohtuu paljon painoa. Ei nyt aikuisen ihmisen verran, mutta kestää kuitenkin. Toi ahdin tuolla painaa noin 30 kiloa. Niin se miten tää toimii on se, että mä tuun tähän tallille. Ja mä näytän, että mä oon nyt tässä vaiheessa. Mulla on syylärit pois, välijäähy pois, ahdin otettu pois, kaikkea tällaista pientä. Ja mä oon rullannut tän hyllyn tähän auton viereen. Ja sitä mukaan, mitä mä oon purkanut autoa, niin mä oon laittanut ne hyllyt. Esimerkiksi nytten, jos mä haluan siirtyä, että minä ahdan nyt tämän auton. Niin mulla on kaikki tarvittava tässä. Mulla on täällä tällaisia koukkuja. Tässä on tällaista palikkaa, silikoonikohat, bypassin putkea, ilmanottoputkea, lämpösuojaa, ahtoputkea, itse ahdin. Niin nyt mä vaan menen alahyllylle ja tässä on kaikki mitä mä tarviin. Täällä on pultit, kaikki on paikallaan merkattu, mikä kuuluu minne. Niin se nopeuttaa ja helpottaa ihan sikana. Toki väliä, nyt oli vähän isompi, niin se tulee tohon ja tähän tulee sitten muita oheisjuttuja. Ja sit kun mä oon saanut nyt tätä valmiiksi, mietitte varmaan missä se syyläri on. Ei oikeasti kukaan mieti, mutta se on tuolla se venaa, mä pesen sen kaikista liasta ja tälleen. Niin tässä on mun työtila tällä hetkellä. Tältä se näyttää. Vähän niinku keskellä hallia. Ja nyt kun mä oon saanut hommat valmiiksi, mä otan rullakosta kiinni ja mä työnnän tän pois. Ja tässä samalla on nyt sit tietysti otettu jo penkki pois ja akku pois ja ruvetaan vähän parantelemaan ja niin sanotusti faceliftaamaan tätä.
Jees, eli vaihdelaatikko on pois autosta. Väkivahva G-Force. Ei nyt ulkoisesti näkynyt mitään huonoa. Ei näkynyt mitään miinuksia, niin seuraavaksi sitten avataan ja katsotaan mitä sisältä löytyy, että mitä sinne vaihdetaan vai tarviiko edes vaihtaa mitään. Muuta kuin tietysti sit tiivisteet ja öljyt. Katsotaan se läpi, että se on kondeksissa. Toivotaan, että on. Koska jos toi on kunnossa, se on iso plussa rahallisesti. Kytkinkin näytti ihan hyvältä, mutta kyllä se nyt se varmastikin vaihdetaan nyt. Se on silloin ajettu jo niin paljon, että se vaihdetaan kyllä. Seuraavaksi otetaan moottori pois. Jos tää auto olisi nosturilla, niin mä olisin varmaan tehnyt silleen, että irrottanut korista vaan tän koko paketin. Nostanut auton ylös ja sit vaan vetänyt koneen ja sarjoineen ja päivineen pois tuolta. Vaihdelaatikko mukaan lukien. Tehdään nyt tää tälleen, niin kuin ennenkin on tehty. Seuraavaksi pakosarjat pois. Vähän linjoja irti ja mä koitan kuvata sen, mitä mä nyt muistan ja älyen, mutta valitettavasti hyvin monesti käy siten, että kun saa jonkun asian tehtyä, niin sit jälkeenpäin ajattelee, että vitsi, toihan olisi kannattanut kuvaa. Mä koitan välttää kuvaamasta sellaisia ehkä vähän turhia pätkiä. Koitetaan pitää niinku silleen jonkunnäköistä sisältöä koko ajan tässä videossa. Varmaan ikinä arvannut, että pakosarja otetaan irti paralla ja räikkää käyttäen. Para menee tohon. Käännetään tää tohon noin ja sit vaan ruvetaan irrottaa. Näin helppoa se on. Joo, eli se miten tää nyt toimii ja mä suosittelen hankkimaan näitä, jos on mahdollisuus teillä tai tulee eteen, niin tää on ihan perus pikkureikkä, suuntien vaihto. Mutta tässä on sellainen, että tätä kun pyörittää joko oikealle tai vasemmalle, ei ole väliä, niin se tekee aukipäin liikettä. Jos tää on säädetty siten, että auki, niin jos mä käännän tätä, niin se avaa tätä. Sitten jos mä käännän suunnan täältä päädystä. Miten tässä käännettiin suunta? Mä enää muista. Eiku joo, hyvä. Joo. Sitten kun sä käännät suunnan tässä, mä voin demonstroida. Tässä. Vitsi, saisinkohan mä. Kyllä, tässä näkyy. Eli mä käännän nyt oikealle ja vasemmalle tässä, mutta suunta on edelleen sama. Niin, se on tollasia ahtaisia paikkoihin sika hyvä. Sitten kun täällä pohjois on tollain, mihin saa jatkopalan. Tää tarkentaa vähän hitaasti, mä en malta. Niin sit mä heitän vaan poraa, tällä pikkureikkä jatkon. Toi tohon kiinni. Tää ahtaaseen paikkaan ja lämä tiskii, rupee aukee. Nopeuttaa sikana. Tässä näkyy hyvin ahdas tila. Ei oikein mahdu räikällä ruuvailemaan. Ja tuolla on poltti viimeis. Nyt mä otan tämän meitsin setin. Juodaan oikeaan suuntaan. No, menen. Nyt se on siinä poltissa. No, nyt vaan auki. Onko vähän helppoa he? Mä oon aina miettinyt, että olisiko tällainen räikkä keksittää joku tällaisen räikän, niin ei tarvinnut ottaa selvää, niin on hyvin joku keksitys. Ja on meinaa hyvä. Tässä on pakosarja kausi 1. Tähän sitten ollaan pikku välimuistutus vielä itselleni, että sitten kun mä selaan tätä video YouTubessa, niin tuolla alhaalla on musta ja tuolla ylhäällä on punainen. Ja se, joka tulee moottorin takaa johtolaturilta, se menee tuohon punaiseen. Et ei laiteta sitä tuohon mustaan, mihin joskus 2 vai 3 vuotta sitten, niin en muista kuka sen laittoi siihen. Saatiin kone takas paikalleen ja virrat päälle ja koko ajan vaan napsuu virrat pois päältä. Et mikähän siinä on, et miksi plussa ja miinus lyö yhteen koko ajan, niin siinä oli vähän tollaan mokaa, että toi piuha oli musta. Oletus, että se on maa tai joku tällainen lisämaadotus, niin sitten se kytkettiin väärin. Niin. Sanotaan näin, että se on niin hyvin vieläkin mielestä. En usko, että tapahtuu toista kertaa. Meidän tapauksessa tapahtuu. No. Se on siellä. Pakosarja numero 2. Tässä on joku oikeesti jollain käynyt hyvä flaksi, kun tehnyt nää kiinnikkeet, kun saa tälleen, että tästä alhaalta vaan ammuttuu pyssyyn nää kaikki auki. Kohta varmaan näkyy videolla, kun tää kone tippuu mun naamalle. Sitten on vähän naama kipeä. Sattuu Juhaa leukaan. Ees taas puolet toiseen juoksemista, jota ei tapahtunut nosturilla. Niin nosturihan me ei voi käyttää. Ei oo. Se on siinä on... Sanotaan näet, kun yksi nosturi
ja monta autoa, niin me priorisoidaan niin tärkeysjärjestyksessä. Niin toi on nyt tärkeimpänä tuossa työn alla, jotta Niko pääsisi mahdollisimman äkkiä treenaamaan ja harrastamaan talviajoa. Se haki tuon auton kesällä talviautoksi. Kyllä se on kohta valmis. Nyt on niinkö, no ihan just on tammikuu. Niin kai se saa sen vielä tänä talvena ajaa. Ainakin toivotaan. Siitä olisi silleen ihan hyvä. Aha, tännehän mä pääsitkin. Joutuu vähän sokeena ampumaan. No niin, saatiin kuin saatiinkin Samin kanssa moottori pois. Siinä se on ilmassa. Ja no mitä tässä nyt voi kertoa sen enempää muuta kuin, että kone on nyt ulkona. Seuraavaksi päästään peseen putsaa toi, vähän parantelee lämpösuojana muuta, päästään peseen moottori. No kyllä tänne ettei ihan justiinsa, mut nyt on ainakin kone jo pois. Seuraavaksi otamme kytkimen irti LS3 moottorista, se on erittäin helppoa. Mä selitin aikaisemmassa pätkässä, että välillä käy silleen, että tajuu jälkeenpäin, että tänhän voisi kuvaa. Mä nyt kerkäsin jo ampun nää mutterit auki, mutta kyllä te varmaan kaikki tiedätte, miten mutterit aukeaa. Vasemmalle päin ne yleensä aukeaa. Sitten vaan painetaan nää pultit tähän näin. Mä ainakin kuuluis painaa. Älkää repikö näitä ikinä. Nää kyllä tulee, kun vedätte vaan suoraan ulos. Sit jos vedätte vinoon, niin ei varmaan lähde. Terve vaan sinnekin! Joo, eli neulalaakeri vaihdetaan ainakin uuteen. Ihan kun se olisi muutenkin vaihtunut. Joo, mutta älkää repikö, mä lähtee kun vaan notatte nätistä. Naksu taaksepäin, niin lähtee nätistä. Ai että! Tää on ihan sikas muutti. Siis on tässä niinkö perus tällas pient niinkö kuvaa, mutta tää on ihan sikas muutti. Tätä ei tarvitsisi paljon ajaa. Ja, kato. En mä tiedä, pitäisikö sanoa. En mä viitti sanoa mitään. No mä sanon muuten Niko varmaan, että mitä se oli sanomassa, mut mä oon tosi innossani tästä, koska yleensä niinku kun sulle vaihdetaan kytkin, nää levythän on ihan niinku pyöllä hengen ja silleen. Mut tässä, tuppa kuvaa, tässä on todella pientä. Vai onks tää paskaa? Ehkä just jos tunnen kynnel. Ei oo, siis just härin tuskin halki. Eli hyvin on käytetty kytkintä. Ei oo vedetty niitä. Mä vaan kasaan tän, kato siinä oikeassa järjestyksessä. Tää on vähän kulunut. Voi olla, että uudet välilevytkin joutuu laittaa. Mä otin tän näin päin. Eli tää menee näin päin. Toivottavasti. Kato! Ehkä halkeama. No tässä on pian alkava. Muuten niinkö aika jeppis. Tosi jeppis. Ja toisella puolella ei mitään. Sitten tässä. No tää on aika smootti. Kyllä tääkin ajetaan, mutta tää on todella smootti. Ja ja näkö joku kommentoi, että ei tollasilla käsillä voi koskea kytkin osiin, niin mähän siis laitan nämä osat just tällaisena takas, niin tulee uudet osat, et älkää huoliko, sormet on. Näytäs uudestaan sormet. Onko vähän musta? Joo, pikku sivukommentti, että ei tää ole silleen siis kivuliasta, mutta on tää aika. Aina tulee pikku haavereet. Tääkin on kyllä, siis mä ootin todella paljon pahempaa. Välilevyistä pitää kysyä ja selvittää, että saaks ne käyttää tollasena, jos ne ajaa suoraksi, onko se vielä ok. Ja tää mua kiinnostaa eniten, koska tästä on vielä yksi levy pois. Tai tällainen välilevy. On se, että näissä kynsissä härintuskin tuntuu hirveästi mitään. Eli yleensä nää syö, tai se juttu mikä osuu tähän mä nyt muistan. Niin, painosaakeri. Juu, kun sä vedät kytkinpommin, se ampuu niin kovaa tähän, että se yleensä syö kuulemma todella äkkiä nää. Niin tää on aika nätisti kulunut.
niin tämä pitää tsekata, että onko tämä niinku vielä ok toleranssia sisällä, ettei tarvitse tätä ostaa uutta tai uusia kynsiä. Itse asiassa ei ole varmaan kalliit vaihtaa, mutta niinku, sanotaan näin, että kaikki vaihdetaan mitä on fiksua vaihtaa, mutta jos tämäkin on niinku, puhutaan niinku tosi pienistä lukemista, jos tämä on lähellä uutta vastaavaa, niin ei todellakaan osteta uutta. Niinku, mitä ihmettä? Mutta joo, positiivinen yllätys. Ja tota, ei siinä, tutkitaan vähän syvemmälle. Sanattomaksi vetää autonpesu, joo. Tilanteen nimi on Kiisul on Janu. Tää nyt roiskii vähän niinku joka paikkaa. Mielikuvia vaikka ja mistä. Joo. Kyseessä on siis huhrellaan vaan nää putkelinjat. Tähän tulee suoraan nilkoille. Niin putket ja linjat tuota puhtaa vanhasta aineesta ja siirrytään täysin veteen, niin huhrellaan nyt enimmät tossa pois.